Ihan sen sen saa ne. Vitun pokka saatana. Älä vaan sanoa taas, että missä mennään metroon sisälle ja... Ois voinut kyllä tulla ajamaan. Ei, tässä ei mennä sinne tota... Tuonne noin. Se oli nimittäin aika karkea. Vittu nää menee. Meipä syy, se, että... Siinä oli hieno ruuhki, kun kaikki yrittää yhtä aikaa. Kuka ei pääse niihin. Ei tee. Ai jaa. Ei mä katsoin, että se näytti vasemmalle, että pitää kääntyä. Vittu vesi. Joo, pitää kääntyä, mutta ei hetki. Tää vesisaihe saattaa kyllä pilata tän kisan ihan täysin. Ah, niin tää on tää vittu. Hyi helvetti. Tätä kaks kiekkoa. Ah, se oli odotettava ovi. Mitä vittua? Joko vähän otti boostia. Yes. Tää nyt... Vittu, kun tää mennä kääntyä saada. Mä oonkin työnnä! Kiitos. Tässä hajoitin nyt. Käänny! Käänny! Ei vittu. Ei vittu. Tää on kyllä taas näitä selviytymisratoja. Ei. Ei. Sekin on jo paljon sitä reserviä loppuun. Niin. Vittu et tökki. Ei vittu, tämä. Tämä just tää oli ihan perseestä. Tää on vettä vittu. Ei, ei, kääntyi liikaa, no niin. Ai nyt saatana! Meneekö siitä? Ei, tää ei jaksa! Tää ei jaksa! Tää ei jaksa mennä tästä! Ja vittu, minä en ykkössijani, saatana, anna teille! Se oli mun ykkäs jalka. Tökkäskää joku nyt perru. Tökkäskää! Noni! Porukka tippu. Porukka tippu yksitellen pois täällä. Ei! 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 Älä valu! Yes! Yes! Mä tulin ghostilla teidän kaikkien läpi. Ei. No niin. Noni, mä menen pois. Mä menen pois. Voi nyt vittu, tää ei jaksa. Vittu. Hei, perkele! Vittu! Au, apuja tulossa. Ei! Ei tule. Älä me, älä niitä pysty suoraan, vaan vähän vinosti, niin menee huomattavasti helpommin. Täällä me olla. Ei! Tässä. Yes. Tuomo, pian vaan kaasupas. Pian vaan kaasupas. Mä pukisit sinne ylös. Ei vittu, ei mennyt. Joo. Ei vittu, älä tipu! Älä tipu! Ai, sinne meni. Vittu, onkaan ihan hanurista. Tää on kyllä ihan perseestä. Miks me otettiin mun tähtäinen tähän? En mä tiedä, tästä ei pääse! Tästä ei pääse! Pääsee pääse. Sitä pitää hypätä. Oi jeesus. Ottakaa nyt sitä. Kipesi! Aissa nyt vittu! Mitä vittu? Et susta pääsee! Kohtaa toisella kerroksella uudestaan tähän kimppuun. Terveppo! Terveppa, terve. Tää on makelakokkeli pakin. Ei tosta pökälä yli pääsi. Toinen kierros. Millä sä menit siitä yli? Millä vitulla sä ajan menit yli tosta pökälä? Oi voi. Ei jumala. Mitä makelalla? Jätkä yppäs mun yli. Pikku sen legittiin shittiin. Ei vittu! Ei, tästä ei tuu mitään. Huhhuh. Nauran täällä paskalla. Ei vaan tällai täysiä taas. Pikkusen ylikovaani kääntyminen nimi. Tähän tässä on yritetty sanoa. Ei! Ei. Ei tuu tässä. Missä sä mun kuulet? Näin.
full throttle. Nyt kun pääsin ajalle, ettei kukki ollut häiritsemä, niin pääsin. Jes, mä pääsin sitä kohtaa. Siellä ne pari ramppia oli vähän huonosti, kun niihin tökkäs. Mutta muutenhan se oli ihan hyvä. Ai, miks mä ajan tuohon? Jaa, olen nyt. Nyt tuli hyvät kikaatukset. Pieni hajoaminen havaittu. Vitu antenni. Mä oon kolme kertaa verran päästä. Ensimmäisen pitäisi tehdä eteen. Seuraava tuo voi nyt täällä. Kannattaa varmaan sitä antenni. Ei en haista vittu mikä näyttää. Ei vittu. Poi nyt saatana sinne! Mä eikä tarvitse savua. Mä ollaan jumissa taas. No miten tuosta muka pitäis mennä? Mitä helvetä? Vittu, mä yritän pakilla, saatana. Koitettu jo. Siellä lyhä edelleenkin täällä jo. Mä en pääse täältä katolta pois. Voi vittu. Yritän tojantaa pois sieltä edestä porukkaa, niin ei tuu vittu mitään. Päästäkää sun siitä, kun mä tuon pääsistä. Vähän yhteistyöjuttu. Noni. Yhteistyötä. Mä jään tähän. Onks ihan ok, jos mä jään tähän? No, ei maalitin, mä sit jo päästä kaikki. Mä jään tähän. Räävä pomppa sinun katoa yli. Kato kattoo. Ohoi. Miten sitä yhdestä paikasta pääsee läpi? Ei menemällä. Häh? Menemällä. Menemällä. Imee paskaa. No, niin mä ainakin menen. Menemällä. Ei mene. Ei mene. On vaan kyllä painaa kaasun pohjaa ja rukoilee. Ja... mitä ikinä rukoilee golfkärryn jumalia. No vähän niinku. Mitä kuki nyt tykkääkään rukoilla? Kato, mä rukoilen niitä golfkärryjumalia, mä melkein pääsin. Kehtaako makea auto? Piidikkä. Vähän jos auttais. Eikä millä, ei. Ei kehtaa. On siinä sikamiehistä. Sikamiehistä ihan mäksy vaan. Perusmäksyt. Vittu, suorana vaan siitä. Ei menny suorana. Ei menny. Pitää no, ottaa... keltainen meni ihan hyvin. Vittu, mitä häkserointia se. Hyvin siitä pääsi. Noin. Ihan vitu helppo. Mitä helvettiä? Mä kokeilin vissiin kaks kertaa tolleen suoraan sen mennä. Tässä nyt lähtee viides kerta. Töks. Voi ei, täällä on mennä tämäkin. Töks. Mistä tästä pääsi? Ei Jeesuksen. Miksi? Kun mä oon sähkölinjoissa junissa. Ei jumala. Tästä voisi antaa tästä... radasta palautetta edelleenkin potalle. Pottaan et siitä. Terveisin kaikki. Loistava rata. Aivan loistava. Jee, mä pasin toiselle kierrokset. Ampukaa joku minun. 8 minuuttia meni. Äläkää olla sillä yhtä. Yhtä älä tuu vittuille sinne kirkka saatana. Yhtä tulee se on siihen kirkkasaarana. Tiedä, sä tulee auki ninja! Noniin, on portti auki nyt vittu äkkiä. Tomma ja muistin tällä kertaa. Ui, second place. Mä olin jo valmiina sille muistaaksi. On jumala. Minä vasta tuolla meni mun ohi. Ah, sit toinen kerros. Menihän mä aikaa sitten. Nythän mä... mitä, pääskö tuohon yhen maaliin? Tarvi... yhen tarvi vielä pahto nice. Maaliin. Mie toisena peli. Perkele. Niin minä vasta kaadaan. Harvilta petit vaan meni vähän väärinpäin. Miksi täällä on... nyt nähdään kuinka paljon varjoa hajoaa toisen kertaan. Tähän. Pitäisikö mun odottaa vaikka... mä tähän hajoa, koska tämähän pääsee ihan helposti sitten, kun ei ollut ketään ees. Mä oon tässä nyt niinku maailman... siis tuolta pääsee silleen, missä kukaan ei oo vaan tönimässä ollenkaan, niin, pääsee heittämällä. Tää siinä on. Pitääkö mun nyt odottaa antaa teidän kärsiä? Ei maali vaan saatat saman tien. Oota vaan.
No voi perkele. Nyt mä en kärkiä. Tasoittaa vähän pistää kilometriä. Mä en oo pisteitä. Wihii! Töks. Ei. Kaasua vaan. Ei, väkisin, kyllä se yrittää, mutta... Sun kolkerru rikkisi. Paska kolkerru. Siis tuolla se nyt oli. Sit jollakin kerralla se vaan yhtäkkiä menee siitä. Ihan randomisti. Mä taas pääsin joka kerta ykösellä.